Aika on tullut. Tämä on Haasta Remoosa 24 ja ensimmäinen revanssi, koska se oli pakko ottaa. Jos olette kattoneet kaikki osat 1-23, tämä äijä tässä on ainoa niistä, joka on pystynyt voittaa niissä. Rotta D. Ja nyt on revanssin paikka. Katsotaan statsit vielä kerran. Vähän päivittynyt. Voittoprosentti 61, mulla 94. Mitä löytyy jengistä? Datsk. Perus. Joo, onhan tätä pikkasen näköjään päivitetty. Joo. Sieltä tulee Nashville. Windsor. Okay. On se Gaborik hullu äijä kyllä. Mä oon niin huono tässä karvauksessa. Sieltä tulee... Ui, mikä kusinen pomppu, mut siellä on 1-0. Kessler. Hullut ohjaukset. Oi, shiiku pomppii siellä. Oi, Grabner! Oi, että. Kaksi nolla Filppula. Näin. 2-0. Pääsee vaan. 3-0 Grabneros. Näin. Sitten jatketaan. Oi, että oli taas vähän. Ei, sieltä tulee se kavennus Grabnerilta. On tää kyllä jäätävää meininki. Ai, ei saa noin päästä läpi sen, mutta tosin se ei hakenut sitä pelaajaa, jota mä ajoin. Perus, eka erä paketissa. Tulosta on ollut taas bugittunut. Kyllä ne statsit vaan on niitä tasaisia, että ihan sama mitä siellä kentällä tapahtuu. Miten se oikeesti saa noin? Neljä nolla Kesleros. Näin. Eikö se oli 4-1? Mä oon ihan sekasin tällä hetkellä. Mä keskityn vaan pelien lukemiin. Nyt se näki sen paikan siellä. Pakko on tosta ottaa jäädä. Sieltä tulee. Okei, sen laukaisupaikan. Ui emaa, jumaa, mikä kavennus Datsu UV:lla. Ei tässä on mikään ohi missään vaiheessa. Tää on oikeesti... Siis tää ei oo vielä edes puolivälistä tää peliä. Siis tässä on jo kaikki mahdollinen ehtinyt tapahtuu jo. Siis 5-2 Gaborikilla. Aika paha kiekon menetys siitä. Nyt siellä on. Oli kyllä niin kusin, että huh sentään, mutta 6-2 tulee kuitenkin. Eipähän oo tolppia nähty tässä pelissä, ainakaan vielä. No niin, nyt ei aleta niihin ihmeellisiin, no niin, taas menetit lämärisyötön takia kiekko. Sä oot kyllä niin hyvä näitä. Mailan kärkeä se veti sen. Mene nyt pois alueelta. Ei, siellä on maali. Oikeesti mä blokkaan nyt kaikki täällä. Voi, siellä on. No niin, näkyy heti. Saman tien. No niin, sitten taas momentum. Tää ei osaa tietää, miten momentum toimii. Lättysyöttö oli. Polkee omiin sen. Ei oo totta, se tulee jo kahden maalin päähän. Ihan perus, joo, kyllä. Kyllä, näin on. Ja toinen eräkin päättyy siitä jo.
Ja tehi. Toinen erä päättynyt ja on kyllä jatkuu erittäin sellaiselta, että kolmasen ratkaisee. Mä lähden taas. Kahden maalin johto asemasta kolmanteen erään. Viime kerralla mä kusin sen. Entäs nyt? Nonni, kato näin siinä käy vaan. Kerta kaikkiaan. Kiva tuuletus sulla muuten. Nyt pitää keksiä jotain uutta. Ai. Tässä on enää 5 minuuttia. Vika minuutti. Tess Kessler. Ultimaalinen ratkaisu. Paitsi jos supermomentum. Kessler, 3 maalia. Tuleeko se? Se on ihan täys kysymysmerkki vielä. Ei saa Gaboriksi siitä. Ei saa Pökkerkää. Vielä se tulee sieltä. Menee pitkäksi. Nyt oli momentum ottikon. Mä niinku oikeesti hoidiks mä. En mä voi uskoa tätä. Mä oikeesti hoidin tää. 7-5. Mä murskasin kirouksen. Ei ollut yhtään tolppaa kummallakaan tässä pelissä. Aivan järkyttävää. 7-5. Aivan. Se on siinä. Se on siinä. Kyllä, oli. Juuri näin. Olkaa hyvä ja jatkakaa kaikkineen päivineen täältä.